Ollaanko me Hakosella joku muuttofirma? No oltiinhan me, mutta vuosien varrella on tapahtunut ja paljon. Mitä me siis nykyään Hakosella tehdään? Hakosella on taustalla yli 100 vuoden historia. Tähän päivään tultaessa meidän toiminta on muuttunut paljon. Palvellaan nykyään koteja ja kiinteistöjä koneista kalusteisiin. Ollaan siis mukana arjen jokaisessa vaiheessa. Yksi kumppani, monta palvelua. Ennen me kannettiin laatikoita, nykyään liikutetaan kokonaisuuksia. Kodinkoneet, pesulaitteet, kalusteet. Minne vaan Suomessa. Me myös asennetaan, huolletaan ja pidetään huolta. Ja kaikki pelittää juuri niin kuin pitää. Eli toisin sanoen, pidetään huolta, että hommat on Hakosessa. Entäs sit ne vanhat koneet ja kalusteet? Me ei jätetä mitään lojumaan rappukäytäviin tai roskisten viereen. Me korjataan, kierrätetään ja pidetään huoli, että kaikki päätyy eteenpäin vastuullisesti ja fiksusti. Me halutaan tehdä asiat meidän asiakkaille helpoksi. Hakosen palvelualustalla onnistuu tilaukset ja toimitukset näppärästi vaikka kännykällä. Nykyään Hakosella me tehdään vaikka ja mitä, mutta silti jengi kyselee, että